Morjes. Ja että miksikö kaudesta 2019 tulee paras ikinä? No, kohta te sen kuulette. Tuohon väliin piti tulla muuten semmonen maailmojen mahtava intro, mutta kukaan ei ole sitä tehnyt, niin eipä sitä sitten tullutkaan. Niin, se kausi 2019. Miksi se on paras ikinä? Sen takia, että se on esimerkiksi tulossa. Kuten huomaatte, niin täällä alkaa näyttää semmoiselta pakkasaamulta. Perjantaiksi luvattu tänne Sodankylän korville 13 milliä sadetta, josta kaikki pitäisi tulla lumena. Tämä tarkoittaa hyvinkin helposti sitä, että tuonne korkeimpiin paikkoihin, mitä meilläkin tässä ympäristössä on, niin se lumi tulee melko varmasti jäämään, että se on sitten pysyvä lumi. Se on melkein aina, kun sinne se ensimmäisen lumeen saattaa näihin aikoihin, eli lokakuun alussa, niin kyllä se siellä on sitten pysyvää sorttia. Eli kun lumesta muuten puhutaan, niin sitä on tulossa paljon. Ainakin näin paljon. Ja ton verran. Joka paikka. Ihan kaikkialla. Se on taas tilattu. Sitä lunta tulee ja sitä tulee paljon ja sitä tulee kaikkialla. Eli tämä on se syy numero yksi, miksi kaudesta 2019 tulee ihan mahtavaa. Tämähän ei ole pelkästään sammakolta kyseltyjä juttuja, vaan perustuu ihan tilastolliseen faktaan. Viime talvi oli jo hyvä, toissa talvi alkoi näyttää varovaisesti jo siltä, että siinä oli vähän talven merkkejä. Viime talvi oli jo ok. Suurin osassa Suomia. Lapissahan se oli lähinnä maaginen. Ja sitten tuleva talvi tulee olemaan vielä parempi. Vähän jännättää, että voiko Lapissa mennä paremmaksi viime talvesta, nimittäin ei ihmismuisti muista, koska oli näin hieno talvi kuin viime talvi oli. No miten sitten kelekat kaudella 2019? Nythän on käsillä aivan huikea vuosi kaikkien näiden uudistuksien ja muiden kanssa. Jotenkin tuntuu, että ostajat ja tuo kenttä tuolla pikkusen vähättelee näitä uudistuksia, mitä kaikki merkit on tehnyt tulevallekin kauelle, mutta eihän tuommoista kautta ole ollut. Siis tämä on merkittävin malliuudistuskausi oikeasti tosi monen vuoteen. No käypä vähän merkeittäin läpi tätä touhua. Aloitetaan A:sta eli Arctic Cat. Koira löytää jotakin kauhean mielenkiintoista. Jos tää vähän heiluu tää video, niin eläkää pahasti, kun koira vähän minua kiskoo ja mun kamera on kiinni kahdella hiusrenksulla selfie, että kun pääsee, ei ole ehkä se ammattimaisin rigi, niin samalla kertaa kun tein sen intron seuraavaksi keräksi, niin koita hankkeen vähän paremman selfie-tiku. Niin, se Arctic Cat. No, mikä siellä on muu kuin alla alkava juttuhan se kovin homma on tietenkin, ja sehän on silloin alfa. Eli Arctic Catin uusi yksi liukurunkoinen alusta on takulla yksi suurimmista ja semmoisista puhuttaneemmista muutoksista, mitä on viime vuosina vuorikelkkoihin tehty Deep Snow-osastolla. Tulevan talven lumethan se sitten näyttää, että mikä se on se tosielämän toimivuus, mutta kovaan ainakin usko ja luotto siihen, että kyseessä on tosi toimiva ratkaisu ja yhdistettynä kaikkiin niihin muutoksiin, mitä Arctic Cat on tehnyt tuohon vuorimallistoon sitten vuoden 2016, niin kysymyksessähän on 100% uusi malli, jossa on enemmän uudistuksia kuin monen muun merkin muutoksissa, mutta se ei vaan näy välttämättä päälle päin, kun penkki sattuu näyttää samalta ja kuomu näyttää vähän samalta. No, seuraavaksi otetaan käsittelyyn Lynx. Kotimaiselta Lynxiltähän tietenkin täytyy kovimmaksi jutuksi nostaa toi 600 Rave RR. Eihän sitä mihinkään pääse. Suomen myydyimpiä yksittäisiä kelekkoja. Jos niin kauan yksittäisestä mallista puhutaan, niin taitaa olla myydyin, mutta jos otetaan pieniä mallistokokonaisuuksia, niin sit jää pikkusen jälkeen. Uusi moottori, uusi runko, uutta käytännössä kaikki. Niin kyllähän siinä on taas käsillä semmonen laite, että eihän sitä voi reittikelekkailusta puhuttaessa ohittaa oikein mitenkään. Ja mites sitten Polaris? No siellä nyt on parikin juttua, mitkä on ihan mielettömän kovia hommia ja mitkä tulee nostaa mielenkiintoa kaudella 2019. Tietenkin tuo uusi 850
tai tärkeimmin sanottuna 839-kuutioinen Patriot-moottori. Yksi asia, mikä on ainakin on varmaa, on se, että Polariksen uusi moottori tulee olemaan sata varmasti pommin varma ja luotettava. Jengi muistaa esimerkiksi vuoden 2008-2009 tapahtumat, jolloin Polaris toi silloin sen 800 sen CFI2 markkinoille. Olikohan se nyt CFI4, kumpi se nyt oli. Anyhow, ongelmia oli ja rutosti. Kaikkiin vaihdettiin käytännössä sitten sylinterit ja männät ynnä muuta pistettiin uusiksi. Siinä oli niin rajut ajoitukset ja sen aikaisella pakoaukon säänjärjestelmä, mikä oli semmoinen yksinkertainen, niin se veti keskialueelta niin älyttömän laihalle, että ne hitsasivat kaikki järkeään kiinni. Mutta se on välillä semmoista seinään kävelemistä. Sieltä on Polaris oppirahat maksanut ja ihan takulla. Kyseinen merkki ei toista kertaa samaa virhettä tule tekemään, joten kuluttajat voi nukkua yönsä hyvin. Polariksella toinen juttu tietenkin on sen lisäksi, että esimerkiksi Pro RMK on uudistunut aika maukkaasti, niin tämä uusi Indy-mallisto. Eli nyt tulee meikäläisille reiteille sopiva mallisto. Noi rassit ei ole oikein ikinä suomalaisiin uponnut, mikä on sinänsä vähän hassua, koska kysymyksessä on oikeasti tosi hyviä reittikelekkoja. Ne vaatii vain vähän totuttelua. Ja viimeiset mallit oli kyllä ihan järkyttävän hyviä. Mutta kuitenkin jostain syystä tämmönen perinteisempi reittikelekan malli, etenkin alusta osalta uppoaa suomalaisiin pikkusen paremmin, niin nyt se sitten tulee Indy-mallien muodossa. Siinähän on kyllä paketti kohdallaan. 608-puokkimalli tulee markkinoille ja ihan takulla vetoaa suomalaisiin ostajiin. Entäpä sitten Skido? Skidollakin vajaan pistää mielenkiinto aika pitkälle sinne 600-siin moottoreihin näin niin kuin uudistusten ja uutuuksien osalta. Reittimalleista MX-tä, XRS tulee olemaan kova, Iron Dog, mielettömän kova. Mutta siellä on sitten semmoisiakin helmiä, kuten 600-104-kuutonen summit, jota päästiin keväällä ajamaan tuolla Hemavanin maastoissa, niin on nimittäin aika hauska kelekka. Se on ihan mielenkiintoinen, kun nämä 600-aset menee yleensä ihmisillä aika niin kuin tutkaa alapuolelle, että niitä ei huomioida, mutta se 600-104-kuutonen, niin voi pirsketin laita, että pystyy olemaan kevyt ja helppo kelekka viihe. Tosi hauska ja tehossakin oikeasti niin kuin alimmissa tehoissa tai alankierrosten tehoissa niin ei jää ihan hirveästi esimerkiksi kasipuokille. Toki sitten kun pidetään runtua pohjassa, niin kyllä se nyt sieltä huomaa, että sieltä puuttuu se 30 heppaa ja jopa ehkä enemmänkin. Ei vielä osaa sanoa, mitä tuossa 600 koneessa on uudessa, mutta siitä huolimatta kyllä tietenkin sen eron huomaa, mutta on kevyt ja hauska kelekka. Eli siellä on semmoinen, siinä on niin vinkki, jota kannattaa ehkä miettiä, jos miettii semmoista hauskaa, kevyttä, monikäyttöistä räppäilykelekkaa, niin 104-kutonen summitti 600. Pistäköhän mieleen, on nimittäin hauska vehe. No sitten ystävämme Yamaha. Yamaha on siinä mielessä mielenkiintoisessa tilanteessa, että niitähän tulee pitkästä aikaa ensimmäinen 600 kakstahti markkinoilta, eli tämmöinen hyötykelekkatyyppinen ratkaisu. Mutta no, hyvä laku se on sekin. Siitä lähdetään sitten katselemaan, että johtaako mihin tämä johtaa tulevaisuudessa. Vieläkö Jammu tekee paluun kaksitahtissa? Ja tulisiko sieltä joskus vaikka tuommoinen Yamahan oma tekemä kaksitahtimoottori? Kukapa tietää. Mutta yhteistyö Sartikkatin kanssa on nyt touhuttu ja niin kuin on jo vuosia tehty, niin on saatu aikaiseksi tuommoinen hyötykäyttöön sopiva transporter. Hyvä peli. Käsin testaamassa. Talvihan se tekee tuloa ja ei mennä enää pitkälle. Mä oon sanonut, että 6 maanantaita talveen ja pian kiinni yhä tästä minun päätelmästä. 6-7 maanantaita, niin sitten ajetaan. Eipä siinä mitään. Tässä on tämmönen pikkuinen päänavaus näille meidän blogihommille. En sano, että tulisi päivittäin, mutta pyritään tekemään niin taajaan kuin vain mahdollista. Asiat vaihteiden lajista laitaan, mutta pääpaino on varmaan moottorikelekkailussa kuitenkin. Tein olla kertoa, mitä söin aamupalaksi tänä päivänä. Toki senkin voin kertoa. On vaan aika lyhyt tarina, nimittäin löysin viimeisen 12 vuotta joka päivä mysliä. En mitään muuta. Mysliä ja kahvi. 12 vuotta kaita ja riittää varmaan 20 vuotta. Mut se siitä. Ei mitään. Katsellaanpa, kun tässä tulee lunta ja muuta, niin
päässä saattaa vähän lumesta makuja. Veikkaisin, että jos säännös pitää paikkansa, niin lauantaina käydään vähän kuvailemassa lumisissa maisemissa videota, mutta katsellaanpa siihen asti sitten, että mitä tapahtuu. Ai niin, tänään muuten lähdetään tekemään tuossa aika mielenkiintoista projektia, aletaan rakentaa sähköperekkaa. Siitäkin muuten lisää vähän sitten myöhemmin. Palataanpa asiaan.